Käydäänpä vähän tässä rata-alueen ulkopuolella seuraavaksi, nimittäin lähetämme Anette Latvapiikkilän tutustumaan vähän tuohon leirintäalueeseen. Hockenheimissahan on niin sanotusti racing spirittiä aika lailla ja tuolla leirintäalueella sattuu ja tapahtuu. Täällä on melkoinen saunaosasto kautta makuupaikka kautta bilepaikka kautta mitä kaikkea Toni teet löytyy? Kerro ihmeessä. No mitä meiltä löytyy, totta kai suomalainen sauna, mikä on ihan traditio nykyään. 11 vuotta oltu täällä ja totta kai me tuodaan mukaan pala Suomea tänne. Tämä on yksi Euroopan parhaimmista kisoista ja sen mukaan myös toimitaan. Että tuodaan saksalaisia vähän näytille, mitä me suomalaiset osataan. Ehkä meillä on hyviä kuljettajia tällä hetkellä, tai hyviä on, mutta ei pärjätä niin hyvin ja sen takia sitten meidän pitää olla hyviä jossakin muussa. Eli nyt me ollaan saunassa hyviä ja näytetään saksalaisille, miten näitä asioita hoidetaan. Tää on hauska katsoa tässä paikan päällä, nimittäin tuolla on tosi alastomia miehiä tuolla taustalla ja voisi tokasta, niin kuin joskus joku viisas mies sanoi, että kyllä suomalainen mies on kaunis. Kuinka paljon teillä tulee porukkaa tänne viikonlopun aikana ja haluaa päästä sisälle ja haluaa päästä saunomaan? Otatteko te jotain maksua siitä vai onko vaan ihan avoimet ovet, että tere tulemasta tänne näin, velkomna? Ei, tämä on ihan yksityisjuttu. Eli F1 Sauna ry on meidän yhdys, joka on tehnyt tätä monta vuotta ja periaatteessa meitä on 20 henkilöä tällä hetkellä täällä paikan päällä. Meillä on jäseniä 50 ja me rahoitetaan periaatteessa tämä juttu ihan sponsoreiden kautta, joka tarkoittaa sitä, että meillä on tukijoita, jotka rahoittaa ja loput sitten me pistetään omassa pussista, että tämähän ihan toimii ihan niin kuin periaatteessa yhdistystoiminnalla ja tästä on tullut semmoinen traditio, mitä me nyt pidetään yllä täällä Saksassa 11 vuotta nyt, että tämä on jees, tämä on hauskaa. Sitten kaikki tietysti kiinnostaa, kun tullaan tänne saunaosastopuolelle, että onko teillä täällä, Toni, saunavuorot vai meneekö ihan niin sanotusti unisex-linjalla? Tämä menee unisex-linjalla ja sitten meidän poikamiehet tietenkin on jäänyt ilman naisia, niin meillä on hyvä ystävä Peter, joka hoitaa sitten näille poikamiehille vähän naisia, että nappasi tuolta diskoteekista. Muutamat tytöt, pojat sai vähän saunaa seuraa, mutta pojat oli vähän noloja kyllä, mutta eiköhän ne siitä opi äkkiä. Milloin te tänne tuutte ja milloin te lähdette pois? Eli tämä rekka itse saapuu tänne keskiviikkona ja me lähdetään sitten sunnuntaina ajamaan ylöspäin. Että yleensä sanotaan viikko menee tai 9 päivää tämän kaluston roudaamiseen tänne. Ja nyt koska meillä on hyvä toimittaja tämä saunarekka, niin me vedetään töpselit kiinni ja tullaan saunomaan. Edellisenä vuosina meillä on ollut elementtisauna ja sun muuta ja siinä on liikaa töitä. Eli nyt meillä on tämmöinen konsepti, mikä on vaan töpselit seinään ja let's dance. Let's Dance, kuulostaa aika hyvältä. No sitten tietysti kiinnostaa se, että jos te tuutte tänne keskiviikkona ja te lähdette sunnuntaina, niin kuinka monta tuntia tästä ajasta te oikeasti vietätte tuolla saunassa? Henkilökohtaisesti en kerkeä paljon olla. Sanotaan 3-4 saunakertaa ehkä joka päivä kerran. Sehän nyt kuuluu puhdistautumiseen, mutta sanotaan, että pojat saunoo erittäin aktiivisesti. Ja tässähän on jono ulkopuolella melkein, mutta me ollaan yksityisiä. Eli me yritetään sitten jollakin tavalla sitten rajata tätä juttua, että miten paljon me saadaan porukkaa. Eli meillä on niin sanotut Hockenheim VIP-card, joka me tuodaan sitten asiakkaalle. Sanotaan meidän tuttaville, josta taas sitten annetaan. Eihän me ikinä pystytä kaikkia saunottamaan täällä, eli ei maksusta, ei mitään, that's for free and fun. Siitä lähtee löydyt liikenteeseen. Mulle tää on ainakin eka kerta, kun mä oon vaatteet päällä saunassa. Mä jätin nimittäin noin bikinit tonne hotelliin. Okei. Miksi jätit? Tytöt yleensä on melkein alasti meillä. Ihanaa. Hei, kuinka monta saunapaikkaa teillä on täällä? Laske, riippuu jos on naisia. Jos on naisia, tänne menee varmaan 15 henkilöä, jos puolet on naisia, mutta poikia 6. Poikia 6. Tänne on ihan pakko päästä uudestaan. On ne pojat aika sissejä, pakko sanoa, eikä metkö tonne saunaosastolle ensi vuonna? No en ole ajatellut kyllä mennä sinne, mutta täytyy todeta, että tätä päivää lukuun ottamatta, niin kyllä tuo sauna on varmaan maistunut aika hyvälle. Täällä on nimittäin ollut aika lailla vaihtelevat säät ja vettä on tullut välillä taivaan täydeltä ja näin ollen uskon, että siellä on aika kiva ollut vähän kelliä siellä lämpimässä saunassa, mutta nyt ei välttämättä sinne oikein tee mieli. Leirintäalueella ja täällä Hockenheimin radallakin tunnelmaa on riittänyt perinteiseen tapaan koko viikonlopun ajan ja mikä ettei.